Ja tultiin nyt asenteella kovaa. Dutch-mestarit kultaa pokkaa. Keskittyneisyys voiton tahto mukana. Me ei pyydetä, oma peräisyys on kunnia. Tähtäilytinkissä me valoitetaan. Mun perässä meitä seurataan. Oikein paljon tervetuloa taas Tupla Ykkösen linjoille. Mun nimi on Mikko Seppälä ja jälleen kerran täällä toisena henkilönä höpöttämässä Lehtisen Hannu. Moro Hannu. Morjes, morjes. Hieno olla taas täällä. Enää ei edes jännitä ihan yhtä paljon kuin mitä viime viikolla, kun starttailtiin ensimmäinen lähetys. Niin se oli silleen, että viime viikolla, niin kun mä julkaisin meidän ensimmäisen podcastin, niin yksi nimeltä mainitsematon Hannu Lehtinen oli sitä mieltä, että hitsi, että onko tässä mitään järkeä? Onko siinä? Eka viikko takana palautet ollaan saatu, niin oliko siinä mitään järkeä? No palautteen perusteellahan tässä on ihan selvästi järkeä, että ainakin mitä katselee jotain noita kuuntelijalukuja, niin siellä on lähempänä 500. En ole viime päivinä katsonut, että onko mennyt jopa yli, että ilmeisesti tilausta on ollut. Ja siis niin kuin positiivista palautetta, että tällaista tavallaan just tästä rivipelaajan näkökulmasta katsottua dartsia haluttaisiin kuullakin lisää. Lisäksi nostan asiaksi sen erittäin loistava huomio, voimasanojen käyttö. Pyrin vähentämään niitä. Mikollahan ne on tällä meidän sulavalla dartsin hunaja-äänellä muutenkin vähissä, mutta mä pyrin vähentämään niitä nyt itse selkeästi, että huomasin sen itsekin ja oli hienoa, että tuli myös palautetta siitä, että palautetta kaivataan, sehän on kaikkien kehityksen ehto. Palaute on lahja. Ja toi ite on saanut paljon palautetta, tietysti nämä turvalueen heitteet, kun mä näen niitä tuossa, niin on tullut semmoista palautetta, että tykkäsivät meidän rankin kisanostosta erityisen paljon, kun se on niin kallista. Joo. Ja se on ihan valtakunnallinen ollut. Mä kun en oikein tunne ketään täältä darts-piireistä ja kuuntelen vaan naapureita, niin ei vaan siis oikeastaan just niin kuin päinvastoin, että tuttuja kun on ihan ympäri Suomen, niin toi on ollut niin kuin tosi monelle sellainen tärkeä aihe. Ja syyt on ymmärrettäviä varmaan tietyllä tapaa, miksi asiat tapahtuu näin ja asiat on, tai kisat on kalliita, mutta ehkä sitä kannattaa jatkossa vähän pohtia tuolla päättäjien taholla. Se on hyvinkin näin. Siis tässäkin jaksossa tullaan ehkä jollain lailla sivuamaan tulevaakin kisaa. Ennen kuitenkin, kun mennään sinne, niin se asia, mikä me ollaan luvattu ekas podcastissa, mikä on joka viikko teemana. Se tulee olemaan joka viikko, siitä pidetään kiinni, eikö niin? Kyllä. Eli pelaajanostot. Itsekään ihmisenä, jolle tulee WhatsApp-viestejä, pistän puhelimen äänettömälle. Sorry. Mä ymmärsin tehdä sen onneksi jo etukäteen. Kerrankin. Pelaajan ostot ja mä edelleen itsekkäästi teen tämän asian silleen, että mä aloitan. Niin viimeksi olin muuten ihan just toisinpäin, mutta aloitan nyt tällä kertaa. Ei kun ei mennytkään, sori. Mä sekoilen taas, mutta ei kun sun pitää nyt aloittaa. Mulla on niin outo nosto nyt tänään muuten, että erittäin hyvä, että avaat pelin. Okei. Mun pelaajanosto, mä tykkään pohjustaa asioita, on joskus jotkut sanonut, mä oon tämmönen tarinankertoja, tai oikeastaan kaikki on sanonut pienestä saakka mulle, että semmoinen tarinankertoja, niin aloitetaan, että tämän lajin elinvoima tulee siitä, että meillä on ihmisiä, jotka heittää sillä alle 60 keskarilla pääsääntöisesti, ne tekee sitä vuosia, ne kiertää kisoja, ne rundaa, sitten kun sä tarvit apua, ne auttaa sua, vaikka et saisi samassa kerhossa. Ne järjestää yhteiskuljetuksia isoihin rankkinkisoihin ja avoimesti kutsuu niin kuin kaikki mukaan tuo Facebook-ryhmässäkin. Näitä ihmisiä tarvitaan tähän lajiin, jotta tämä laji on elinvoimainen. Kyllä, ja sit päästään siihen, että sit kun tämmöinen ihminen voittaa viikkokisan ekaa kertaa 30 vuoteen, 501 viikkokisa.
Eka voitto 30 vuoteen herran omien sanojen mukaan. Ja vastas oli kuitenkin ihan hyvin heittäjiä. Samassa kisassa oli Turun alueelta tosi kovin heittäjiä. Löytyi Rapun Juha ja Moilasen Kasperi ja vastaavia, jotka niinku heittää kovaa tulos. Niin mun nosto tälle viikolle on Pasi Kaharin saavuttama viikkokisavoitto. Okei, kova veto ja pitkän linjan pelaaja. Mulle vähän tuntemattomampi nimi, mutta käsittääkseni juuri jos herra mainitsee, että 30 vuoteen ensimmäinen voitto, niin joskus on heittänyt dartsia elämänsä aikana. Että todennäköisesti se on siinä 30 vuoden aikana käynyt joskus välissäkin jonkun kisan. Että ihan sellainen kunnioitettava veto. On, no siis tosi pitkä linja ihminen täällä Turun alueella, ja silloin kun itse novisina on tullut piireihin, niin aina ollut niin kuin helposti lähestyttävä persoona, ja heilläkin siis sukurasit, että koko perhe heittää, vävypoika heittää ja niin lapset heittää, vaimo heittää. Niin kuin, siis se on semmoinen voimavara, mitä niin kuin kaikki kerhot tarvii, ja sitten semmoisen ihmisen suo sen menestyksen, ja olikin hauskaa, että sitten kun nämä viikkokisat, kun hän sunnuntai voitti, loppu, niin aika liki samalla kellonlyömällä, kun viikkokisat päättyi, niin Turun kaupunki järjesti ilotulituksen. Aivan. Siis sehän käännetään nyt siihen, että tämä oli hänelle kunnianosoitus voiton kunniaksi. Siis Kyllä, ihan että vain ja ei ollut, ainoastaan. Joo, mitään tekemistä ei ollut sen kanssa, että silloin oli Turun päivä ja kisat loppuu semmoiseen aikaan, kun Turun päivänä on ilotulitus, vaan nimenomaan Turun kaupunki juhlisti Pasi Kaharin viikkokisavoittoa ilotulituksella, ja Pasi on mun pelaajanosto tälle viikkoon. Just, siis huikea nosto, ja mä arvostan yli kaiken nimenomaan näitä arjen puuhaihmisiä. Ei ole välttämättä hirmuisia tavoitteita lajissa olla itse huippu, mutta tuo ihmisiä lajin pariin, mahdollistaa ihmisille, sitoo ihmisiä yhteen just näillä mainitsit kuljetusten järjestämisellä ja muulla, niin nämähän on just ne lajin parhaat. Ja se, miksi meillä tämä laji ylipäätään Suomessa on olemassa, että ilman näitä henkilöitähän me ei heitettäisi muuta kuin kotona yksin ja mököteltäisiin. Et niin kuin tosi hyvä nosto, tosi hyvä nosto. Sitten hei, sulla on ilmeisesti jotain erikoista tarjottavaa tälle viikkoon. Joo, tämä niin kuin sivuaa monellakin tapaa tämänpäiväisen lähetyksen aiheita, kun puhutaan myöskin tästä Ikaalisista ja siellä menestyksestä ja muusta, niin mä lähdin ottaen tällaisen ihan erilaisen kulman, eli haluan nostaa kaksikin henkilöä tässä mukaan. Heitä on toki varmaan paljon enemmän, mutta nämä nyt on tullut itselle tietoon. Eli kaksi huippu-urheilijaa ihan muusta Siis, lajista. niin mä ajattelin, kun sä puhut, että kaksi huippu-urheilijaa, niin miten se liittyy sitten siihen, kun ei suomalaisessa artissa ei taida ammattiurheilijoja ainakaan vielä olla. Ei, eikä olla kauhean lähelläkään, mutta ei mennä vielä siihen. Että ehkä mennään siihen, että miksi niitä ei ole. Niin tässä saattaa olla semmoinen kevyt aasinsilta siihen, että ensimmäisenä mä nostan sellaisen henkilön esiin, tällainen herra kuin Jakub Malek, New Jerseyn NHL-varaus ja Ilveksessä lainasopimuksella nuori kaveri tällä hetkellä, ja Kangasalla tuplatiimin viikkokisoissa on ruvennut kiertelemään. Toki ei ole kovin kovan tasoinen pelaaja kyseessä, mutta se, että niin kuin kyllä tuo jotain kertoo tästä lajista, että niin kuin ammattiurheilija eksyy säännöllisesti tekemään ja osallistuu darts-kisoihin ja todennäköisesti varmaan jossain edes vähän heittelee tikkaa, niin se on aika tosi kova juttu. Se on mun mielestä niin kuin ihan Siis, äärettömän kova juttu. toihan on ihan sairaan hieno ilmiö, koska me nähdään somessa paljon videoita, että Gervin Pricet, Luke Litterit vastaavat käy jossain valioliigajoukkueiden pelaajien kanssa heittämässä haastekisoja. Niin tämähän on siis hieno asia, että mulla on mennyt ihan täysin ohi tämmöinen siis NR-varaus. Kaveri, jolla ehkä on jonkun näköinen tulevaisuus urheilussa, niin käy heittämässä
tuplatiimin viikkokisoissa. Kyllä, just näin, just näin. Ja pelailee siellä 40 keskarilla tämmöinen äijä, joka todennäköisesti tulee tienaamaan miljoonia urheilulla elämässään vielä tulevaisuudessa. Mutta toki tästä vielä sitten nostetaan yllätys, yllätys, toinen lätkäveskari, joka liittyy toki tähän omaan valmennusryhmään, eli Moision Olkkariin. Karolus Karppa Karlehto. Ässien kokoonpanossa ollut mukana ja nyt uralla käännekohtia tapahtumassa ja omaan ammattiinsa suhtautuu äärettömän intohimoisesti. Mut jumalauta, piipataan tää pois, mutta tää oli kyllä niin aito. Siis se kaverin intohimo, miten se on hukkunut dartsiin, se tuppaa mulle, nyt kun ollaan tässä valmennussuhteessa jonkunnäköisessä, niin jätkä tuuppaa mulle aamulla 5:30 välillä viestin, että hitto, että eilen meni hyvin kisoissa, että menipä huonosti, että mikähän tuossa oli pielessä. Ja niin kuin heittää järjettömiä määriä dartsia ja koko ajan imee informaatio, että mitä voisi tehdä paremmin. Ja niin kuin tuossa on ehkä sellainen asia, mitä suomalaisten niin sanotusti motivoituneiden huippupelaajien kannattaisi pohtia, että toinen tekee urheilua työkseen. Se on hänelle ammatti, joka sitoo järjettömän määrän tunteja viikosta. Ja silti sinne löytyy viikkotasolla 20 tuntia helposti dartsille. Ja on ihan sukat sekassa siitä asiasta, että miten hänestä voi tässä tulla parempi. Ja todennäköisesti ikinä ei tule olemaan maailmanmestari, mutta niin kuin kaikki eväät olla vaikka Suomen mestari. Että niin kuin se intohimo määrittää. Tosi hauska ja yllättävä nosto. Tietysti mä näen Karpan eri silmiin, koska mä oon tutustunut häneen dartsin kautta, ja me heitetään samassa kerrossa, ollaan heitetty pari kisojakin, niin mun mielestä on hauskaa, että sä nostat Karpan, ja sitten tietty ollaan molemmat vielä samasta pikkupitäjästä kotoisin täältä Turun alueelta. Mutta nyt kun mä rupean miettimään tätä asiaa, niin sä oot kyllä ihan oikeassa. Että siis tosissaan se Karppa saattaa 10 aika illalla soittaa, että heitäks yksi peli dart-counterissa. Joo. Ja siis ihan milloin vaan, jos löytyy tyhjää, niin heitetään. Tai jos ei heitetä, niin siinä kohtaa mietitään, että onko noi tikat hyvät, voisiko niille tehdä jotain. Se on ihan niin kuin sellainen ihan käsittämätön intohimo siihen, että en mä oikeasti näe meidän kärkipelaajilla samanlaista paloa. Mutta ehkä se on just se kulttuuri hällä, että hän on oppinut sen, että niin kuin niin sanotut normaalit ihmiset, jotka käydään 8-4 duunissa, niin me suoritetaan päivästä toiseen. Mutta hän on tottunut niin kuin kaikessa tekemisessään, kun se jääkiekko on ammatti. Niin tavallaan niin kuin kaiken tekemisen tavoite on olla parempi siellä niin kuin siinä omassa ammatissa. Että me niin kuin normaalit ihmiset, jotka tehdään perusleipätyötä, niin se menee ehkä vain suorittamiseksi. Ja vähän sama tuntuisi mun mielestä olevan vähän niin kuin Suomi Dartsin ongelma se, että sanotaan kyllä, että hurjia tavoitteita, mutta pohditaanko sitä oikeasti, että miten sinne tavoitteeseen päästä ja tehdäänkö sitä niin kuin järkevästi, käytetäänkö siihen kaikki mahdolliset keinot. Niin mun mielestä ei. Ja niin kuin tämmöiset tyypit on mun mielestä ihan loistavia Suomi Dartsiin. Että niin kuin tulee jonkun täysin muun lajin hahmo ja ottaa tämän omaksi jutukseen, niin huikea juttu. No joo, toi on, siis tää on todella hyvä nosto yleisemminkin niin kuin dartsin kannalta, että tämmöiset ihmiset, jotka säkin nostat esiin, niin ne on molemmat oppinut elämään, huippu-urheilija elämään, ne tietää sen kurinalaisuuden, ja onhan siis, mitä sitten on aikaa, kun Karppa heitti Big Fishin viikkokisoissa tuolla Brewers Darts Clubilla, huittisissa, niin kaveri heittää alle vuoden heittelyn jälkeen Big Fishin viikkokisoissa tosi paikassa. Niin on siis. Joo, ja tällä viikolla yksitoit Derek Legi treenipelissä, toki se on vielä treenipelissä, mutta kyllä se on aika kova, että
Että itse onnistuin maanantain viikkokisassa yhdellä kumitikalla heittämään sen 11 tikan legin, ja mulla lähti tikat lentoon, tai viimeinen tikka lentoon käsistä, kun siis tuli niin hyvä fiilis, että pitkästä aikaa onnistuminen. Ja mitä se on sitten tollaiselle jätkälle, joka heittää sen ekaa kertaa? Niin mieti sitä fiilistä. Ja, niin... Joo, toi on. Että niin kyllä niin jätkä on ottanut kyllä hienon stepin tässä lajissa eteenpäin. Ja kyllähän niin kuin taivas on auki, jos siltä tuntuu. Mä veikkaan kyllä, että se lätkä on ehkä se järkevämpi ratkaisu hälle, että se on todennäköisesti se, mistä leipä tulee. No joo, toi on totta. Itse nyt on pakko kertoa anekdootti. Tosissaan Moisio Olkkari Tikka, uusi kerho, virallisesti ekat rankkinkisat Moisio Olkkarilaisillehan on ollut siis toi Hankasalmi. Mm-hmm. Eli Revon tuli kappi ja olin sitten itse siellä, kun olin tehnyt sen päätöksen, että tänä vuonna koitan kiertää kisoja. Isompikin kisoja kuin näitä Turun aluekisoja, niin siellä tuli Lappeenrantalainen nuori sälli. Sälli tuli sanomaan, kun mulla oli Moisio Olkkarin Tikan paita päällä. Hei, teillä on Motis Saipa entinen maalivahti. Katoin hetken aikaa, että anteeksi, mitä? Niin sanoin, joo, se Karolus Kaarlehto, se heittää Motissa, että se on Saipa entinen maalivahti. Okei, ja ilmeisesti hän on siellä jossain Itä-Suomessa voittanut mestismestaruudenkin joskus. Et, kyllä, kyllä. Motti maailmankartalle jääkiekon kautta. Kyllä, tai ainakin kyllä. Lappeenrannan kartalla. Joo. Joo, ja siis mun mielestä tosi siistiä, että nämä kaverithan ei nosta itteensä sitä kautta esiin, että he on jossain hyviä. Ei, mullekin selvisi vasta jälkikäteen, että kun oltiin Karpan kanssa juteltu, että niin kuin, mikä tyyppi tämä oikeasti on tämä kaveri, että ammattiurheilija. Siis toki mä siis tiesin, että nimi on mulle tuttu, mutta mä en osannut yhtään yhdistää sitä tuonne lätkäpiiriin. Että niin kuin, tosi nöyriä jätkiä silti, vaikka niin kuin voisi nostaa vähän niin kuin rintaa pystyyn ja rintakarvat esiin sieltä paidankauluksesta, niin ei nämä kyllä sitä tee. Tulee nöyrästi mukaan ja pitää hauskaa ja nauttii tekemistä, niin arvostan isosti. Tästä lyhyt aasinsilta yleisesti Poriin, niin Porin ässät järjestää darts hyväntekeväisyystapahtuman. Se okay. Oli... Karppa pisti mulle sitten viesti jossain vaiheessa ja sitten vähän mä hymyilin niille hinnoille, että siinä oli tyyli heitä pari peliä jonkun ässien tapahtumassa ja hinta oli mallin 200 € osallistuminen, saat sille pari matsia heittää ja sitten pyytiin niinku yhteistyökumppani yrityksille tauluja, joita siellä kisoissa käytämään, että pitääköhän tostakin tulee, niin ne oli heti mennyt. Kaikki paikat sieltä kisasta ja kaikki taulut ja kaikki, ne oli heti mennyt. Että niin kuin Porin ässien lätkäjoukkue ilmeisesti on tosi darts-myönteinen porukka. Että siellä tosi monet pelaajat heittää tikkaa. Ja onkin kiva nähdä nyt, kun Porilla, tai toi Pori Darts Club, kun ne sai ne isot rankinkisat sinne toukokuulle. Ja silloin ässillä on jo kesäloma, koska ei hän kotimaista liigaa enää pelata MM-kisojen aikaan, niin jännä nähdä, että saataisiko me niin kuin oikeasti Poris rankinkisoissa viivalle enemmänkin näitä huippu-urheilijoita. Joo, ja ihan vaikka niin kuin tietyllä tapaa näytösmielessä se on ihan se ja sama, että siis se media-arvohan on ihan järjetön sitä kantimelta, että näitä tulee sinne vielä heittämään, vaikka ne tulisi vaan niin kuin ihan fiilisteleen sitä peliä, mutta kyllä niin kuin kyllähän se nyt kuitenkin on selvää, että jos siellä on huippulätkäpelaajia messissä näissä tällaisissa kisoissa, niin kyllähän se kiinnostaa ihmisiä. Et niin kuin hyvä nosto tähän heittää väliin Tridentin porukka Tampereelta. Siis sori, mun on pakko nyt sanoa, mä en ole ihan varma, mutta mä muistelisin, että se oli Tappara, mutta se voi myöskin olla Ilves. Niin jompikumpi lätkäjoukkue. Kuitenkin mä oon siis Tapparan mies henkeä ja vereen, ja siksi tää on oikeasti häpeä, jos mä muistan väärin. Mutta tosiaan Tapparan jengi tilasi Tridentti-kerholta niin kuin tällaisen tapahtuman pelaajilleen, missä järjestettiin tämmöinen leikkimielinen kilpailu ihan niin kuin oikeassa darts-hengessä. Ja niin kuin tämä selkeästi tämä laji kiinnostaa sellaisissakin paikoissa, mitä me ei olla ehkä osattu vielä edes haaveilla. Että niin kuin hienoa. Tosi hienoa.
Tämä on kyllä ihan mahtava juttu. Jotta me ei puhuta Pori Ässistä ja Tapparasta, jotka on kumpikaan ei aiheuta mulle minkäännäköistä intohimoa, niin mennään seuraavaan aiheeseen eteenpäin. Eli Ikalinen, siellä heitettiin tikkaa 3 päivää ja aika vaikuttaviakin suorituksia nähtiin aika paljon. Rafael Riali oli mun etäseurannan perusteella niin ehkä viikonlopun varmin junnu ja ansaitsi paikkansa. Sitten mennään sinne sunnuntaihin, niin aloita sitten sunnuntaista ja avoimesta sarjasta, niin mitä sulle jäi mieleen? Sait paikan päällä aistimassa tunnelmaa. Joo, siis poikkeuksellinen kisa, missä oli aika isot panokset, että niin kuin palkintorahat oli aika korkeat siihen nähden, mitä Suomessa on ollut. Ja sitten vielä menestyjille paikat Helsinki International Dirt Cup. Hienosti muuten lausuttu. Joo. Todella upeasti. Joo. Mutta kaikki ehkä tajus, mistä on kyse. Niin sinne paikat ja se oli kyllä selkeästi nähtävissä, että se oli yllättävän haastavaa pelaajille, että tietyt henkilöt siellä onnistui just niin kuin olettikin. Mutta helppoa ei ollut kellään siellä viikonloppuna. Et niin kuin hieno, harmillisen vähäinen osallistujamäärä, mitä ehkä sivuttiin viimeisessä jaksossa, että miksi näin todennäköisesti on. Mutta huikea päivä oli se sunnuntai, kun olin kattelemassa paikan päällä. Että niin kuin huippudartsi ja Harjun Teemu pääsi koittaan 9D-peliä ja samaten Viljasen Kimi ja omasta mielestään sanoi pelin jälkeen vielä, että niin kuin se 9. tuplatikka tuntui lähteneen täydellisesti, mutta taisi se mennä melkein 5 senttiä ohi. Et niin se tunne valehtelee. Mut hieno päivä. Junnuista nostit just ne oikeat nimet esiin. Mä nostan tässä kyllä toki Oskar Helinin myöskin esiin. Olisi voinut sunnuntaina ihan täysin lunastaa paikkansa finaaliin. Sitähän ei sitten tiedä, mitä olisi tapahtunut. Että oli osittain jopa dominoiva pelaaja välierämatsissa, että niin kuin hienoa nousua tekee kaveri sieltä, että arvostan. Mutta joo, hyvin jakautui junnuissa pelit koko viikonlopun aikana, mutta Rafaeli tosiaan veti sen isoimman potin koko viikonlopun tasaisimpana pelaajana selkeästi. Ja no, pitääkö meidän mennä naisten sarjaan ihan hetkeksi? No siis lyhyesti junnusarjasta, niin semmosia terveisiä haluan lähettää, että yksi Ikaalisissa ollut heittäjä, jonka kanssa on puhunut siitä, niin kun me ollaan puhuttu tästä käyttäytymisestä kisoissa ja vastaavasta asiasta, niin yksi Ikaalis ollut avoimen sarjan heittäjä sanoi mulle, että kun te olette kehunut sitä Pitkäsen Roopea, niin kyllä Toppala Juho, niin kyllä sekin on todella fiksu ja hyvin käyttäytyvä nuori, niin haluan vaan sanoa tässä ääneen, että Juho, olet tehnyt vaikutuksen käytökselläsi avoimen sarjan heittäjään ja nimenomaan heittäjä, joka on liian hyvä, että me nostettaisiin täällä niitä esiin, koska me ollaan rajattu siihen Suomen 64 toppia. Joo, ja siis mä oon Juhoon kiinnittänyt huomioon jo pitkän aikaa, ja siis kaverilla ihan loistava huumorintaju, siis semmoinen tilanneäly. Jätkä on tommonen juniori ja haastaa esimerkiksi huumorissa ja kaikessa muussakin keskustelussa niin kuin aikuisen ihmisen ihan täysin, että nostan sillä saralla ja jumalaisen kaunis heittotyyli. Että niin kuin erittäin hyvä, että nostit Juhon esiin ja finaalipaikkahan silloin sunnuntaina tuli, että toki siitä nyt vain 750 euroa kilahti tilille rahaa, että valitettavasti paikka jäi Helsinkiin saavuttamatta, mutta ehkä se vähän lämmitti mieltä se rahatukko, mikä sieltä seurasi. Hyvä tyyppi. Joo sitten mennään naisten sarjaan, niin käydään me läpi jokainen legi, jonka Kirsi hävisi. No siis lähinnä oikeastaan ei käydä läpi, mutta siis nyt on oikeasti taas pakko sanoa näin rehellisesti, että kyllähän tämä pikkusen kamala tilanne on.
että ennen viikonloppua mulle itselleni henkilökohtainen kysymys naisten sarjan osalta oli, että häviääkö Kirsi Viinikainen yhtäkään legiä. Hävisi 3. Kriketissä ei yhtään. Lauantaina taisi hävitä yhden legi. Ei kun anteeksi, 4 se taisi. Ei 3 sen lauantaina, 2 ja sunnuntaina 1. Sitten vielä juttelin Kirsin kanssa tuon sunnuntain finaalin jälkeen, niin Kirsi oli kauhean häpeissään, että kun hän olisi halunnut näyttää osaamistaan siellä finaalissa, ja se ei oikein lähtenyt. Niin kyllä mä nyt sen ymmärrän, että se ei aina oikein lähde tuommoisessa tilanteessa, jossa vaan voit kävellä voittajaksi. Mikä tällä hetkellä on tosi surullista, että tilanne on niin, että Kirsi hän tekee Suomi Dartsin naisten sarjassa ihan mitä hän haluaa. Ja joku mutka siinä on. Mä en pysty uskoon, että Kirsi on ainoa lahjakas suomalainen naispelaaja. En vaan pysty uskoon. Veikkaa, että osa syy on se, että hänellä on aika vahva henkinen yliote tosi moneenkin vastustajaan siinä viivalla. Kirsi on todella taitava. Siis hän heittää sellaiselle keskarille, että avoimen sarjan BSM voitettaisiin kevyesti. Että hän on hyvä heittäjä, en mä ota Kirsit mitään pois. Joo, ja taitaa olla miesten mestaruussarjassa kuitenkin voittava pelaaja, että voittaa sielläkin yli 50% peleistä, joka on mun mielestä aika kunnioitettava saavutus. Ja niin kuin aina pohditaan tätä, että onko nainen jotenkin niin kuin huonompi tätä lajia ajatellen, niin kyllähän näitä nyt voidaan siis naisten ja miesten korvien väli toimii eri tavalla ja siellä pyörii erilaiset hormonit, mutta kyllä toi Kirsi mun mielestä näyttää, että määrätietoinen työ palkitaan ja sen vuoksi hän menestyy. Ja tekee niin kuin oikeasti duunia sen eteen, että hän haluaa olla hyvä ja voittaa pelit ja miettii sitä, että miten voisin olla huomenna parempi kuin olin tänään. Niin kyllä se siitä vaan lähtee. Ja sitten se tämmöinen fanipoikanosto, että sen lisäksi, että hän on äärimmäisen hyvä, niin hän on äärimmäisen tyylikäs. Kyllä, kyllä. Voiton joo. Ja tappion hetkillä, että hän on äärimmäisen tyylikäs heittäjä. Kyllä, kyllä. Kohtelias, tyylikäs, hyväkäytöksinen ihminen, joka on aina ylpeästi oma itsensä. Et arvostan äärettömän korkealle. Mutta joo, ettei mennä pelkästään tuohon naisten sarjaan, mulla ehkä on isompikin nosto vielä tähän, ja sitten mennään vähän taas tuonne miinusmerkkiseen puoleen. Saako avautua avoimen sarjan pelaamisesta? No saa tietysti avautua, koska tämä on meidän podcast, et siitä vaan. Mutta lähinnä se, että puhuuko säkin välillä vai onko mä vaan äänessä koko ajan? No siis mä nostaisin ennen kuin sä lähet sitä avointa sarjaa sen enempää miettimään, niin mä jollain sairaalla tavalla tykkäsin siitä, kun mä katsoin sunnuntain kaaviot, kun siellä ei palkittu siitä, että miten sä oot 2 vuotta pärjännyt, vaan siellä heitettiin niin kuin sen perusteella, että ketkä haluaa lähteä kisaamaan, niin teidät arvotaan ja sitten katsotaan, että kenellä kantti kestää. Ja se, että Teemu Harju heitti kisoissa eniten maksimei, eniten tonsei, hänellä oli eniten nopeita eriä. Ja mitä mä katsoin, niin Teemulla oli 4 merkkausta 14 tai nopeampaa erään. Ja seuraavaksi parhaalla oli vain 2 merkkausta. Ja sitten siellä oli enää niitä yksittäisiä merkkauksia. Että kyllähän niin kuin mä oon tilastoihminen, mä oon Excel-ihminen, niin kun mä tuijotan tilastoja, niin niiden perusteella olisi ollut vääryys, jos Teemu ei olisi voittanut. Toki peli on aina peliä, sä voit hyvilläkin tilastoilla hävitä pelejä. Silti sanoisin, että sen perusteella ainakin mitä etäseuraaja näki, niin täysin oikea mies voitti sunnuntaina ja täysin oikea mies oli se toinen, joka sen paikan sinne Helsinkiin lunasti. Joo, ja ihan on täysin samaa mieltä. Siis mulla on hieno kunnia se, että saan välillä jakaa puheluissakin ja viestien välityksellä ajatuksia Teemun kanssa, että on päässyt keskustelu etäisyydelle jo. Ja kyllä mun
mun niin kuin mittareissa ihan kaikella tasolla tällä hetkellä hän on niin kuin ylivertainen pelaaja meillä Suomessa. Taistellut dartismin ylitse ja tekee määrätietoista duunia, arvostaa muita pelaajia, arvostaa itseensä, tekee kaikkensa. Siis nostan tosi ison asian esiin, mitä en ole nähnyt oikeastaan Suomi Dartsissa vuosiin. Kun näytti välieräpelissä sunnuntaina, kun kilpailtiin paikasta sinne Helsinkiin, niin näytti vähän tuskaselta ja 3-1 tappiolla, kun ei oikein meinannut tuplaa löytyä, niin mitä Teemu teki? Teemu rupesi tuulettaan omia hyviä heittojaan. No toki se saattoi olla vähän provosointia vastustajallekin silleen kevyessä mielessä, mutta mitä se vaikutti Teemuun itteensä ja varmaan oli osasyynä, niin uskalsi näyttää onnistumisen tunteen, mikä hän Suomessa on suurin piirtein ollut kiellettyä heittoviivalla. Että ei nyt jumalauta täällä tuulettaan voi, kun heitetään tikkaa. Ja Teemu rupesi tuuletteleen 140-sia, 180-sia, ihan perustuplia. Ja peli oli oikeastaan sillä selvä siinä kohtaa, että niin kuin Müllerin Paavo heitti tosi hyvää peliä ja antoi hyvän vastuksen, mutta niin kuin siinä sivussa kun seurasin, se oli ihan itsestään selvä asia, että kuka sen pelin voittaa siinä kohtaa, kun Teemu otti siitä boostin itselleen, otti sellaiset työkalut käyttöön itselleen, mitä ei ole totuttu täällä Suomessa tekemään. Ja kaivo itsestään sen perkeleen. Ja tämäkin nyt oli, siis ei ollut kirosana, vaan sen tavallaan sen sellaisen sarvet päässä olevan henkilön itsestään, joka pelkästään vaan haluaa ja tietää, että mä voitan tämän pelin. Ja se oli eli tämä oli niin kuin substantiivi. Kyllä, just näin. Ja siis se oli ihan huippuhetki niin kuin Suomi Dartsissa itselle, kun mä lähdin oikeastaan seuraamaan itse vaan pelkästään niin kuin pelaajien reaktioita, miten ne käyttäytyy viivalla. Toki mä nyt tietysti numeroitakin kattelin, mutta enemmänkin se, että niin kuin miten nämä Suomi Dartsin huippuäijät hanskaa siellä pelin sisällä ja sen ulkopuolella nämä hommat, niin toi oli niin kuin ihan älytön veto. Ja siis, niin kuin, en tiedä, veti sanattomaksi. Hienoa. Miten sä näet sen, että pelimuoto oli hyvin poikkeava, että Suomessa ei pelata juurikaan ekana 6 legivoittoon olevia pelejä. Oliko siitä hyötyä, että Teemu on tottunut pelaamaan Nordic Baltic Tourilla tommosia pidempiä pelejä? No siis onhan sitä nyt varmaan tietysti, että Teemulla oli kokemusta siitä. Ja ihan sama Viljasen Kimin kohdalla, että niin kun on ollut isoissa paikoissa ja tottunut pelaamaan pitkiä pelejä. Mutta opettelukysymyshän se vaan on. No, ehkä meidän pitäisi pohtia pelimuotojärjestelmää, että kun toi on aika yleinen, toi paras 11 tuolla maailmalla tällä hetkellä, ihan Nordic Balticia myöten, niin pitäisikö meidän muuttaa, ehkä pitäisi muuttaa Suomessakin siihen suuntaan pelit. Niin, koska siis lähtökohtaisesti voisi ajatella, että semmoinen tyhmä sanonta, jossa on jonkunlainen totuusperä, että niin sä pelaat, kun sä treenaat. Mm, ja jos sä treenaat koko ajan heittämällä paras 7 pelejä, ja sit kun sun pitäisi tehdä se sun paras suoritus, se peli on paras 11, niin se on ihan eri matsi. Eri laji, mutta eri matsi. Kyllä. Ja tässä kohtaa mun pitää nostaa sellainen yksi tosi iso huomio esiin tuolta, niin se on oikeastaan aika huolestuttavaa. Mä en nyt niin kuin pelkästään kritisoi, vaan ehkä nostan sen kokemuksen ja osaamisen voimaa ja sen intohimon voimaa. Tosi outoa. Joo, siis Teemu oli sunnuntain kuningas. Siitä ei ollut kysymystäkään. Se oli ihan selkeä juttu. Mutta isoimmat viikonlopun onnistujat oikeastaan oli Kim Viljanen, joka tällä hetkellä jäähdyttelee dartsissa, että heittelee ajankuluksi ja keskittyy juniorivalmentamiseen. Ja mitäs ne nyt menikään hopea perjantailta kriketistä, lauantaina voitto ja sunnuntailta hopea ja paikka Helsinkiin. Niin aika kova,
kova jäähdyttelijä pelaajalta. Ja sitten yksi tällainen Turkka Nieminen, Porin suunnasta. Mä nyt oon vähän päättänyt, että mä ajattelin panostaa tähän dartsiin taas. Ja yksi suurimpia voittajia koko viikonloppuna pisti lauantaina sellaisen myllyn päälle, Paavo Mylleri. Ketä hittoa, mä en edes muista ketä se pudotti kaikkien. Masalini Jonaksen pudotti 5-0-1 ja meni finaaliin asti. Kimi oli sitten liikaa finaalissa silloin lauantaina, mutta niinku, onko meillä joku ongelma, kun kaveri, siis pitkän linjan dartsari toki, ja aina ollut hyvä heittäjä, mutta hän nyt vaan päättää, että nyt mä rupean panostamaan vähän, ja se menestyy heti. Et niin kuin mistä tässä on oikeasti kyse, että miksi nämä äijät, jotka on tehnyt 10 vuotta duunia ja haluaa omasta mielestään olla ammattilaisia, ne ei oo, niin miten tämmöinen kaveri voi yhtäkkiä vaan tulla sinne ja ryöstää niin kuin puolet potista koko viikon lopulta. Niin, ja siis mä nostaisin tähän myös niin kuin uutisen Veskun Hankasalmelta, että hän on päättänyt nyt ruveta tekemään tosissaan töitä ja Pro-sarjan finaalissa sunnuntaina 5-0-1, missä on kuitenkin Suomen niin kuin rankin kärjet heittämässä, ja niin rankin kärjillä on vielä tasoitettu polku, että ne ei kohta kovia ennen kuin vasta finaalikaaviossa. Niin, niin vaan uutisen Vesku oli siellä silloin finaalissa. Niin on laji jotenkin rikki, siis kaikille kunnioituksella kaikki kohta, niin laji on jotenkin rikki, että mä nyt päätän vähän panostaa ja sit mä oon näin hyvä. Joo, ja siis mulla on kunnia tunteen uutisen Vesku aika hemmetin hyvin. Ollaan oltu siis käyty sama oppilaitos joskus aikana ja sama koulutuslinja, ja uutisen Vesku on ollut, Nuudeli on ollut mun vaellusohjaajana, ja ollaan tuolla Lapin metsissä samoiltu hänen kanssaan, ja sieltä sitten päädytty Saariselälle vaelluksen jälkeen heittämään tikkaa tuoppikourassa. Ensimmäisenä asiana vessanpytyn jälkeen on se, että tikat käteen, tuoppi käteen ja heittämään tikkaa, kun ollaan oltu viikko, keskellä ei mitään. Ja ihan huikea tyyppi, mutta siis mä sain kiinni täysin, mitä se tarkoitti. Että kyllä meidän laji on tietyllä tapaa vähän rikki. Ja tästä on niin kuin hyvä heittää se pointti tonne taaksepäin. Esimerkiksi just tuohon karppaan, että onko se niin intohimosta se tekeminen oikeasti vai ollaanko me vähän mukavuusalueella tuolla huipulla, että niin kuin ollaan tekevinään, mutta ei kuitenkaan tehdä. Tästä päästään yhtä semmoiseen asiaan, mitä mä oon miettinyt oman pääni sisällä joillekin saattanut sanoa, ja sitten sen jälkeen, kun siitä on puhunut darts-ihmisille, niin harva uskaltaa lähteä komppaamaan, tai sitten mä olen aivan täysin hakoteillä, ja ne ei sen takia komppaamaan, vaan ne pitää mua ihan idioottina, mikä on siis ihan yhtä todennäköinen skenaario. Niin, mä oon tässä, säkin naurat siellä, mutta semmoinen asia, mitä mä oon miettinyt, että kato meidän maajoukkueen valintoja. Ketä me valitaan meidän maajoukkueeseen? No mä tiedän aika tarkkaan sen valintaprosessin, koska siis... Niin, mutta sitten kun mietit sitä, että ketä me valitaan sinne, niin kuinka todennäköistä on, että meille tulee lajin pariin ihminen, joka heittää viikkokisoissa 7-5 plus keskiarvolla pelejä, pärjää kisoissa, on intohimoinen, satsaa tosissaan ja on semmoinen, että siitä näkee heti, että toi täytyy ottaa nyt meidän suojiin ja nostetaan se nyt jo maajoukkueeseen, niin kuin futiksessa tehdään, niin kuin lätkässä tehdään, niin kuin salibändissä tehdään. Me kiinnitetään se meidän liiton toimintaan, jotta se saa sen lisäpurskeen. Niin kuin todennäköistä on, että tällainen skenaario tapahtuisi suomalaisessa dartsissa ja ei valittaisikaan välttämättä niitä mukavia helppoja valintoja, jotka on valittu viimeiset 5 vuotta, koska ne on 2 vuotta kerännyt hyvin rankingpisteitä. Mä en ole ihan varma, että oliko tässä pieni provokaatio jopa kyseessä, kun mä en ollut tekemässä maajoukkueduunia valmennuspäällikön roolissa ollessani.
Mutta joo, ihan ensimmäiseksi mä oon muun muassa heittänyt yhden hallitsevan mestarin maajoukkuetasolta sivuun valinnoista kokonaan. Koska tavoite on ollut, siis maajoukkueen tavoitehan on ollut 2025 Korea nyt siitä asti, kun se alkoi. Mutta valitettavasti kaikkihan romuttu tuossa yhteen vaiheeseen, että sen eteenhän ei oikeastaan ole tehty yhtään mitään. Ikävää, Haverisen Tepa oli yhtenä isona puuhamiehenä hetken aikaa puheenjohtajana ollessaan, niin hän ajo sitä asiaa. Itse olin valmennuspäällikkönä jonkun aikaa, ajoin myöskin sitä asiaa, että rakennetaan pelaajia ja niin kuin tehdään tästä urheilullista, saatiin haastajamaajoukkueet, kaikki muut vastaavat, eli nimenomaan just potentiaaliset pelaajat otettiin maajoukkueen toiminnan alle. Mutta se kaikki romuttu, siitä en lähde nyt tässä, koska voitaisiin puhua siitä 2-3 tuntia helposti, ja se on meidän tietynlaisen kulttuurin ongelma edelleen, ja tulee nähtävästi olemaan, että tämänhetkisiä maajoukkuepelaajia, jotka lähtee Eurooppa-kappiin, on itse ollut valitsemassa. Ja nimet oli ne, jotka sinne itsekin olisin valinnut. Ja monellehan on yllätys esimerkiksi se, että Marko Kantele ei ollut Eurooppa-kappin joukkueessa. Ja itselle se oli täysin selvää, että ei ole, koska päätavoite oli 2025. Ja Makellahan on kansainvälisten kisojen näytöt jo olemassa, niin tämä 2024, eli tämän vuoden Eurooppa-kappi, mikä Slovakissa on tulossa, niin se ei varmasti olisi Makelle antanut yhtään mitään uutta, vaan että jos tekeminen jatkaa samaa mallia, niin ihan varmuudella olisi ollut kisakoneessa, vaikka onkin sitä ikääntynyttä kaartia, mutta on kuitenkin Suomen kansainvälisesti menestyneen pelaaja tällä hetkellä. Et kyllä tuossa nyt sä härkit sellaista muurahaispesää, jos suoraan sanotaan, että voi olla parempi, että otetaan aiheelle jossain kohtaa ihan oma jakso, eikä mennä siihen enää syvemmälle, mutta ehkä tuli vähän infoa asiaa. Mä otan lyhyesti kiinni siihen haastajaryhmään. Mä en ota näihin maajoukkuevääntöihin. Mä oon sitä mieltä, että kun mä katson tuota maajoukkueen nimilistaa, niin yhtä nimeä erikseen esiin nostamatta sit listasta, niin mä vaihtaisin tosta puolet. Okei, heitä suoraan. Uskallatko heittää nimiä? Mä en viitti, koska osaa näitä vastaan, mä heitän lauantai piirin kisoissa. Mä saan turpaa, niin mulla on uudessa kaupungissa muilutuspaku odottamassa. Mulla on tapana, että mä argumentoin kaiken aina. Ja annan kehitysehdotukset, ja meillä ei aika riitä tässä jaksossa. Mä tulen palaamaan tähän maajoukkueasiaan ja kertoo, että miksi jotkut tietyt tyypit ei mun mielestä ansaisi sen maajoukkuepaikkaa, ja kuka olisi korvaaja, koska on tyhmä antaa, että toi ei anna sitä paikkaa, mutta mulla ei ole korvaajaa. Niin mä tuun käymään sun kanssa, ja mä veikkaan, että siitä tulee semmoinen jakso, missä mulla on eniten eri mieltä, mutta se johtuu siitä, kun me lähestytään asiaa eri kantilta. Mun on sori pakko sanoa, että mä tiedän, että me ollaan siinäkin asiassa samaa mieltä. Okei, mutta se, mihin mä haluan tarttua, Suomen dartsissa, niin millä tavalla heittäjä pääsee haastajamaan joukkueeseen tai pääsee ylipäätänsä liiton niin kuin tutkan alle, muuta kuin kuuntelemaan Tupla Ykkönen podcastia, jossa me nostetaan hyvin pelaajia. Kyllä, siis sehän on kaikkein paras. On, niin se järjestelmä on rikki. Miten haastajamaan joukkueen heittäjät valittiin? Lähetä sähköpostia Darts-liitolle, jos haluat mukaan. Me valitaan sen perusteella. Miten jalkapallomaajoukkoja valitaan? Hitto, toi pelaa hyvin. Me lähetetään sille sähköposti. Tuu mukaan. Sori, sä oot muuten, tästä ei ole koskaan keskustellut. Sä oot väärässä. Valmennuspäällikkyys aikana, kun mä nyt seuraan oikeastaan joka päivä, sen tunnista puolentoista kulutan aamukahvin ääressä, katsellen kisailutekemisiä ja merkkaan itselleni tiettyjä pelaajia, niin valmennuspäällikkyyden aikana mä
hyvin paljon olin henkilöihin yhteydessä itse, että hei, että kannattaisiko hakea tonne. Et siis hakuprosessi oli sovittu, että se on haun kautta, mutta se, että niin kun mä ainakin tönin niitä tyyppejä, että laittakaa se hakemus. Et se oli alusta asti määritelty, että niin kun hakemuksella mukaan, mutta tavallaan se, että tönin kyllä itse ainakin henkilökohtaisesti niitä ihmisiä, jotka havaitsin, että nyt on potentiaalia, niin tönin niitä laittamaan sen hakemuksen. Ja haastajaryhmähän oikeastaan syntyi periaatteessa sitä kautta, että niitä hakemuksia saatiin X määrä ja sitten mä nyt vaan istuin tunnista puoleentoista jokaisen kanssa Teamsin välityksellä tai videopuhelun välityksellä ja käytiin läpi sitä pelaajan omaa juttua ja mihin se on niin kuin mennyt peilaten myöskin sitä, niin kuin sitä kehitystasoa, mutta kyllä mä uskallan tässä kohtaa niin kuin rehellisesti sanoa, että kyllä niin kuin liitto vähän menetti, kun mun toi valmennuspäällikkyys päättyi. Et sitä ei oikeastaan ehkä kukaan ymmärrä, että minkälainen tuntimäärä tuli tehtyä töitä sen eteen, että darts menisi urheilullisempaan suuntaan ja samanlaiseen suuntaan kuin se on muussa urheilussa. Et nyt ollaan kaikki herra haltu ja katsotaan, mitä tapahtuu. Toivottavasti mennään hyvään suuntaan. Joo, sitten mä myönnän olevani tämän asian suhteen väärässä. Se prosessi näytti ulospäin siltä, että pitää hakea, jos haluaa, koska itse kun on kuullut näistä niin kuin drop-oneista, jotka on tullut niin kuin kesken sitten haastajaryhmää ajan sinne, niin on ollut semmoisia, että sä oot tosissaan käynyt juttelemaan niille, että hae. Joo. Että mä oon kattonut sua. Mutta mun pointti ei ollutkaan se. Mun pointti ei ollut se, että joku yksittäinen, hieman kylähullu, hyvällä tavalla kylähullu darts-ihminen käy tuuppaamassa niitä, että hae. Vaan se pitäisi olla niin kuin se on junnumajussa, että Kim ottaa yhteyttä siihen pelaajaan. Mä oon seurannut sua, me ollaan puhuttu susta. Joo. Että se on niin kuin se missä me ollaan rikki, että futikses, lätkäs, mitkä on isoja lajeja, mutta kuitenkin miettii, että futikses on aika liki sama määrä aktiivisia kilpaurheiluseuroja, mitä dartsissa on aktiivisia kilpaheittäjiä. Joo. Siinä mielessä ei voida mennä sen taakse piiloon, että futis on iso laji ja siellä on UEFA-rahat ja kaikki, vaan kyllä se lähtee siitä, että se organisaatio on rakennettu sille, että se kestää sen, että joku käy katsomassa. Tai otetaan joku niin kuin tennis, yksilölaji, niin kyllä ne käy katsoa niitä nuoria tenniksen pelaajia ja katsoo, että hei hitto, toi on se tyyppi. Ja sitten ne ottaa yhteyttä siihen, eikä silleen, että siellä on niinku. Tämä on karrikoitu esimerkki, näin ei ole koskaan käynyt, mutta karrikoitu esimerkki, että viikkokisoissa on kaveri, vaikka jonka nimi on Olof Palme, ja se heittää jatkuvasti semmoista 70 keskaria, ja on siis 15-vuotias. Ja sitten yksittäinen podcast-hosti kertoo toisen yksittäisen podcast-hostille, että tuolla on tuommoinen hyvä junnu. Ja sitten se toinen yksittäinen podcast-hosti pistää liitolle sitten tietoa, että hei, toi sälli kun heittää tuolla, niin se on vasta 15, kattokaa sen tuloksia. Jonka jälkeen sitten se liitto ottaa yhteyttä sen podcast-hostin kautta siihen toisen podcast-hostiin ja sen kautta siihen pelaajan, koska se sattuu tuntea sen. Niin, tämä on niin kuin ihan loistava niin, esimerkki. Niin, mutta onko tämä niin kun se tapa, miten toimii? Koska mä pystyn, niin kun, mä en tiedä, me ei pitänyt nostaa pelaajia enempää esiin, mutta otan nyt vaan tähän esimerkiksi, että kaikki tuntee ympäri Suomen nyt jo, niin kun, ketkä seuraa junnudartsia, niin tuntee Oskar Helinin. Koska hän on tullut Ryminällä, hän on aktiivisesti mukaan. Joo. Kuin moni Suomen darts-liitosta tietää, että Motissa on toinen junnu, jolla on kovempi tasoitus kuin Oskarilla? Tuskin kukaan. Sä tiedät, koska me ollaan sun kanssa puhuttu hänestä. No mä tiedän, joo. Ja siis se on tosi kova juttu. Ja siis näitä junnujahan on siis. Tai ja niitä on joka seuras. Niin, ja siis oli ne junnuja tai naisia tai miehiä, siis missä tahansa sarjassa, niin noita on varmasti tosi paljon.
Että tavallaan se skauttausjärjestelmä on ihan rikki. Siinä sä oot kyllä niin oikeassa kuin vaan voi olla. Mutta toi on tosi haastava. Siis kisailuhan on ihan loistava keissi, että sitä selaamalla sä väkisin vahingossa törmäät välillä, mutta silti se ei aina mahdollista esimerkiksi hakutoiminnolla etsiä, että ketkäs täällä nyt on oikeasti pelanneet hyvin. Ja nimenomaan. Kuka on onnistuja? Niin kuin ajatuksen tasolla, siis mä ymmärrän yksityisesti pääosin yksityisellä rahalla ja omalla ajankäytöllä rakennettu alusta tämä kisailunet, mutta niin kuin kyllä mä näkisin, että esimerkiksi tuossa olisi, no säästökuurit liitolla ties mitä, ei siinä mitään, mutta kyllä tuossa voisi niin kuin olla Airaksisen Jarille siis terveisiä ja kiitoksia kisailun ylipäätään olemassaolosta, mutta kyllä niin kuin ehkä tuohon jotain euroja kannattaisi panostaa, että sitä kisailua pystyttäisiin hyödyntämään myös siihen, että löydetään niitä onnistujia ja nousevia pelaajia. Ja toki varmaan tällaista kaikkea on tulossa, mutta mä ymmärrän sen ihan täysin, että jos Airaksisen Jari tekee sitä omaan piikkiin omalla ajalla, niin eihän kaikkeen rahkeet riitä, jos ei siitä kukaan mitään korvaa. Ja se on nimenomaan, että tämä ei ole Jarin vastuulla oleva asia, vaan tämä on Darts-liiton vastuulla oleva asia. Luoda järjestelmä, jonka kautta ne helmet saadaan nostettu, jotta niitä voidaan lähestyä, jotta voidaan niin kuin, vaikka niin kuin Lehtosen Mikolle, kun se voittaa B-sarja ja heittää kovaa, niin sille voidaan heti liitosta lähettää pingi, että me ollaan huomattu sut, haastajamaajoukkuetoiminta on tällaista, se vaatii tämmöistä sitoutumista, olet nyt tutkan alla, ilmoitellaan, jos joskus tulet mukaan, tyyppisiä. Siis mä en tiedä Lehtosen Mikon status muutenkaan, mutta tämä oli esimerkki, koska hän nyt voitti isojen rankkinkisojen B-sarjan just niin kuin tuolla Hankasalmella, niin meidän järjestelmä on tosi rikki ja se on tosi vanha-aikainen, ja mä lupaan tässä podcastissa, jota kuunteleekin enemmän kuin se 2 henkeä, sitä oli kuunnellut 500 henkeä, niin mä lupaan, että mikäli maajoukkuetoiminnassa olevia rahamääriä vähennetään sen vuoksi, että se raha pistetään siihen junnujen skouttaustyöhön, jotta me saadaan tästä lajista tulevaisuudessa elinvoimaisempi ja vahvempi, niin mä en kritisoi enää yhtään maajoukkueen väliä nyt reissu Facebookissa. Joo, just näin. Ja siis se on mun mielestä tosi hienoa. Mun on pakko nostaa toi junnutyöryhmä esille, että siellä on nyt niinku kolme huippuäijää. Viljasen Kimi luonnollisesti ehkä menestynein suomalainen darts-pelaaja kautta aikain ja vähän pärjää edelleen, kuten Ikaaliset näytti tuossa viikonloppuna ja sitten Halmeen Jesse, ammattivalmentaja, vaikka onkin eri lajin tiimoilta hankittu kannukset, niin ihan huipputyyppi. Ja sitten niinku ajatellaan Takkisen Uki kolmantena siinä niinku tehnyt työuransa opettamalla opetusalalla ja on äärettömän hyvä ihmistuntija, äärettömän hyvä lasten ja nuorten kanssa, kun on tehnyt elämäntyönsä sen kanssa niin sanotusti, niin siellä on niinku tosi hyvät eväät, että sinne toivottavasti, kun panostetaan vielä tuolta liiton puolelta, niin meidän tämä koko kulttuuri voi muuttua ihan toisenlaiseksi. Et niinku hyvä esimerkki on naapurimaasta Ruotsista. Siellä on tehty 10 vuotta nyt määrätietoisesti duunia, ja ei se ole sattumaa, että ne pärjää tuolla maailmalla. Ja sieltä tulee nuoria pelaajia koko ajan. Et siellä on toki on Nilssonit ja no De Graaf on ehkä sellainen lainapelaaja tuolta Hollannin maalta, että olisi voinut olla missä vaan, mutta sieltä tulee näitä Tingströmeitä ja kaikkia muita, näitä niin kuin nuoria jätkiä, jotka on intohimoisia, ja me ollaan jumalauta jäljessä, kun, no en viitti sanoa paremmin, ettei tule taas niitä voimasanoja, kun niitä luvattiin välttää. No, se on just näin, ja nyt kun puhutaan ruotsalaisista heittäjistä, niin mä toivon kaikkein eniten, että ruotsalaisista heittäjistä Björn Leijon olisi joskus
jossain isoissa kisoissa. Ei sen takia, että mä tuntisin hänet, tai ei sen takia, että hän on jotenkin spesiaali heittäjä, vaan sen takia, kun Pekka Ruuska kysyy, kumpi voittaa, karhu vai leijona? Ja jos kaverin nimi on Björn Leijon, niin sen pitää päästä älipälliin. Voidaan pistää Rafaali enkeli soimaan. Oho, nyt oli kyllä niin kuin pahin repeäminen. Joo, siis sain kiinni tuosta. Ihan huikea. Ja eikä siis, joo, veti sanattomaksi. Parempi, etten sano enää yhtään mitään tai pilaa tämän koko jutu. Joo, hei, meillä on Hannu tinki täynnä tälle viikkoon. Paljon jäi puhuttavaa. Annetaanko me tiiseri, mistä me puhutaan ensi viikolla, jotta ihmiset voi lähettää meille palautet esimerkiksi Messengerin kautta tuolta Facebookista, että jos heillä on jotain mielipiteitä tai jotain nostoja siihen liittyen. Joo, siis no ennen kaikkea hyvä toi, että palautettahan toivotaan. Sehän on tosiaan, niin kuin mainittiin, niin kaiken kehittymisen elinehto. Ja sitten niin kuin päivänpolttavia aiheita, mitä siellä rivipelaajille, aineitapa hyvinkin poltettavia aineita, pysytään nyt kuitenkin laillisen piirissä, ei lähetä sinne. Mutta joo, siis tosiaan juttuvinkkejä, aiheita saa nostaa Messengerissä tupla ykkösen Messengerin viestiä laittamalla. Mutta yksi nosto, mikä varmaan ensi viikolla, mitäs jos vähän viikkokisa juttua yleisellä tasolla puitaisi ensi viikon lähetyksessä? Kuulostaisiko hyvältä? Se kuulostaa oikein hyvältä. Eli ensi viikolla aiheena, että mitä viikkokisat oikeastaan antaa minkäkin tasoisille pelaajille ja keitä varten niitä järjestetään. Me ei sen enempää paljasta, mikä meidän näkemys on, mutta siihen liittyen niin palautetta. Ja sitten mulla on toinen aiheehdotus. Anna tulla. Jos se meidän kerho olisi ollut niin järjettömän fiksua puheenjohtajaa, että se olisi varannut jo 4 74 huoneistoa tuolta Peurungalta vuodenvaihteen jälkeiseen ajankohtaan, niin meidän kerholle ei välttämättä olisi mahdollista lähteä Suomen kappiin, kun ei ole majoitusta. Joo, hyvä aihe. Ja hyvä, ettei puitu sitä tänään, koska se ottaisi taas niin järjettömän määrän aikaa taas niin kuin myötähäpeä herää siihen, että halutaan lajin pariin jäseniä ja heittäjiä hirvittävä määrä lisää, mutta viedään kisat sellaiseen paikkaan. Siis fasiliteetit muuten ihan älyttömän hyvät, mutta jos majoituskapasiteetti ei riitä, niin ei me voida ihan oikeasti toimia noin. Mutta se ensi viikkoon puidaan koko vaikka Suomen formaattia vähän syvällisemmin ja kokonaisuutta lisää. Joo, se kuulostaa oikein hyvältä. Niin ei muuta kuin kaikille kuulijoille, niin hyvää päivän jatkoa ja muistakaa pistää palautet Messengerissä. Ja Hannu, iso kiitos sulle, kun olit taas mukaan. Hei, kiitos Mikko ja kiitos kaikille kuulijoille ja pahoittelut jo etukäteen, että mielipahaa aiheutettiin, mutta sehän on vähän tarkoituskin tietysti tässä samalla, että positiivisessa hengissä, mutta vähän provosoiden. Hei, kiitos. Meidän mieli terävä, tähtäis tarkkaan.